viikatteen teroitusvideo. Otetaan liippa. Tämä on tällainen karkea päästä toiseen oleva. Ja sitten näytän, että kuinka vedän vaan näin. En siis näin. Eli siihen tulee semmoinen pieni hammastus tuohon, joka on sitten, se estää heinän, kun niittää, niin se estää sen liukumasta terää myöten. Se hammastus, pieni hammastus, mikroskooppisen pieni, niin se katkaisee paremmin. Sitten katsotaan aurinkoa vasten, jos laittaa terään, näkee onko terän suu auki. Se kiiltää ja siitä paikasta sitten liipataan vähän enempi tai oikein hiotaan, mutta tässä tapauksessa nyt ei näy. Tuossa on hiukan sellaista, jossa kuultaa tai hiukan näyttää kirkkaalta, eli siinä on hiukan ottaa. Siitä useampia vetoja, niin viikate on, tää on semmonen 40 vuotta ainakin vanha, ellei vanhempikin, yläsepän tekemä viikate, ja minä olen tällä nyt sitten 35 vuotta ainakin niittänyt kesäisin. Ja se ei ollut tahkoa, sillä tahkollahan se saisi, mutta kun oikein ei tee liian jyrkkää, jos tämmöisen tekee, että vetää näin ja näin. Silloin se tulee niin paksuksi se terä, että sitä ei saa teräväksi muuta kuin takomalla tai sitten tahkolla. Se pääsee tahkoa pyörittämään sille. No niin. Niin, pitäisi oikeastaan olla sellainen suurennuslasi, jolla katsoo ton terän suun, että se on kyllä niin ärhäkkä nyt, että se on, se leikkaa sormen, voi sanoa, että kun aivan joka paikasta. Suurennuslasilla näkisi, että ei terota liikaa eikä liian vähän, että pitää olla semmoinen tolkku siinä hommassa.